Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa, ja tänne jäätiin sinisen oven taakse viimeksi. Ja me voidaan mennä tänne, koska me saatiin viime kerralla ne yölasijutut. Joten nyt mä näen. Mä juoksin tohon viimeksi ja melkein henki lähti. Joten ei mennä sinne missään nimessä enää. Nyt vaan toivotaan, että mä spottaan kaikki muukin. Jes, saatiin vähän elämääkin. Mikä se on? Ai ei kun niin, hei. Takasi, komento takasi. Mä ihan unohdin. Mehän saadaan se elämäjuttu nyt tästä. Vähän max healthia lisää. Juh, riittää. Meillä on 4 kolikkoa. Kiitos. Otas. Käytäs. Mediinjektor. Steroideja. Joo. Vahventaa lihaksia ja nostaa max healthia. Ynnen niin kuule Chrissi, niin rupee tuntuu taas, että semmoset muskelit, että kai me heitetään noin loput sitten tohon, en mä tiedä. Toivottavasti tää ei mene hukkaan. Mä olisin voinut tietysti säästää ne kolikot siltä varalta, että jos olisi myöhemmin tullut joku tämmönen. Jos ei me päästäkään koskaan takaisin tähän, niin sitten nuo kolikot meni hukkaan. En tiedä. Eiks mulla ole niitä... Niin mulla ei ole nyt niitä toisia panoksia tähän pistooliin. Oliks mulla tässä panoksia? Mulla on yksi kuti tässä, jota luulin ehkä sarjatuliaseksi, mutta tää on haulikko. Sanotaanko se muuten tässä jotenkin, että se on hauli? Thor's Hammer. Jaha. An Albert Wesker model. Shotgun. Oh. Semi-autoinen Paxo Punch. Mitä kaikkia muita? Samurai Edge. Onpas täällä hauskakuuloisia aseita. Tactical Knife. Fine-tuned just for Chris. Nice. Alright. No, mennään tällöin sun. Mennään tulla joku ylläri. Okei, me nähdään noikin. Mehän ei nähtäisi tota, jos meillä ei olisi tota noin niin tätä Night Vision hommaa. Oho, meinasin suoraan kävellä tuohon. Oho, täällä on joka puolella näitä. Saakin olla aika tarkka, mihin astuu näköjään. Mä voin ehkä johdatella niitä zombeja noihin. Tuo on varmaan ehkä ajatuskin vähän tässä. Onko se puukolas? Mitä? Miksen voi? Ei puukko käynyt. Pistää ranaatti siihen, niin varmaan räjähtäisi auki. Ehkä mä nyt ei käytä ranaatteja siihen. Varovasti. Sitten tosta korkeushyppytyyliä yli. Ei mennä ali. Jaha, no nyt on kyllä laitettu ansaa. Toistakin. Mikä toi? What the hell is you? Oi, siinä menee ansalanka. Ei mennyt nähdä. Tää on ihan oikeesti olla kyllä varuilla. Siinä meinasin toheltaa taas. Tuhalta taas siihen malliin, että... Täällä ei sitten muuta vai? Se oli yksi paikka, mihin tarvii avaime. Oi saatana, kun mä pelästyin totakin. Pysyis mä työntään tää jotenkin. Noniin. Siitä kuule lihamylly liikkeelle. Noin. Häh? Ei. Stay. Mutta kas on luksu. Noniin, räjähtihän se. Mä ajattelin, että sieltä kun se vaan rynni. Tommonen juoksi viimeksi päin, niin se räjähti. Pitkin naama. Onneksi ei nyt päässyt ihan iholle. Lupasin katsoa, että kyllähän mulla nyt ääni ja kuva tulee täällä. Tulee.
Olisi vaan nolo huomata, että joku puuttuu sitten tätä editoi. Saanko mä tästä taas vihamylly liikkeen? Oh, let's go! Taas. Onneksi ne uskoo melko helposti. Mitä hitto? Täällä on jotain ilmapalloja. Pystytkö ampuu niitä? Aa. Mun pitää saada liikuteltua nää kaikki kärryt tästä jotenkin ensin. Tää meet nyt seuraavaksi. Nyt kyllä taas vähän tarkkana vaan, ettei. Hetkone. Mähän voin tunkea ton tonnekin. Mä en oo varma, onks tää hyvä idea. Blokkasin juuri mun reitin pois täältä ehkä. No luotetaan siihen, että meidän ei tarvi takaisin mennä. Riittää ilmapallot ja kaikki nyt mosahtaa. Okei, mä odotin ehkä vähän isompaa mosahdusta. No niin, kuuntelin, että... Liikkuuks täällä joku? Ainakin ovi sieltä paljastui. Halus mä mennä tänne vielä? Oliks toi nyt se ainoa reitti? Hetkosko täältä? Aki Salmensuo, kiitoksia. Kiitoksia tilauksesta. Tervetuloa tahkuumisten pariin. Mä pelkään vähän kaikkia ääniä, mitä mä nyt kuulen tässä. Miksi tää nyt pistä sitä Night Visionia päälle? Täällä ei nyt sitten muuta ollut, joten mennään joo sinne. Tänne näin. Onks täällä ansalanka? Mikäs? Hetkonen, toihan on se nukke siitä päätarinasta. Onks mä siellä nyt? Ei, kun tää on jossain kaivoksessa, ei tää siellä talossa. Tai mä en kyllä muista, oliko se siellä talossa. Se nukke juttu sillä. Ei välttämättä meinaa ollut. Vitsi, kun on ihan vainoharhasella päällä. On Lukas onnistunut luomaan tunnelman tänne. Antiikki, oliko jes? Montas niitä? Nyt on yksi. Kaksi tarvitaan. Saadaan sen reload speedi nopeammaksi sitten. Toi tarttui ikävästi kiinni siinä päätarinassa kädestä. Kirjoitti siihen mustaksiin loser siihen käteen. Okei. Saatiin siltä avaa. Saakeli! Eppä tuu sieltä. Mikään toikin nyt? No niin, totta kai. Oi! Ehdinköhän torjuu sitä yhtä? Pysy mais. Pysy. Stay. Lisää tulee, eiks niin? Hetkonen, saattaa sellainen. Ja mulla ei oo sullu niitä kuteja. This is unfair. This is very unfair. Nukke, tee tulee jotain. Okei, mä pääsin kiertäis. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ei oo, no joo, mennään vaan. Fuck! Oliko se täällä? Hetkonen. Toi. Tää ei ollu nyt olekaan se paikka, mihin mä luulin käyttäväni tän. Mulla ei oo nyt muita avaimia. Ei kun mulla ois klanki. Missä se oli? Eiks täällä ollu se joku? Hetkone. Mikä se? Saanko mä työnnettyä se on jo? Mitä hyötyy tästä nyt oli kellekään? Mitä? Oliko se täällä?
No niin, mä en sitä pääse sinne. No mitähän mä nyt muistella? Ei mulla hajuakaan. Mennään vaan. Eiku tää, eiku tässä mä olin jo. No niin, moi moi. Jota mennään tänne. No niin, ei tarvitse tulla perässä. Voit pysyä ihan siellä omassa seurassasi. Jaha, lasereita. On niin pirusti lasereita. Miten mä koskaan selviän tästä? Voinko ampua? Voin. Miten mä tän ammun? Ei mun tarvi. Mä ammun tuon. Mä jätän. Pääsenkö mä tuon alle? Oi. Oi ja. Pääsi. Oho. Oi. Vai sillä lailla? Coming. No just tää rupes huutaa. Mä en ehtinyt laittaa nauhoitusta päälle. Tää huusi, että hey you okay. I'm coming. Täällä siis on joku. Missä sä? Ah, tossa se on, okei. Okay. Onks sä niinku tosissaan sitä mieltä, että... Noin mä voin räjäyttää tätä, kun toi tyyppi kuolee, joten... Turha miettii sitä hommaa. Sitä hommaa nyt sen pidemmälle sitten. Lähetään vaan hiippaileen täältä. Toivotaan parasta. Tää nyt kovin hankala reitti on. Paitsi nyt. Okei, okay, ei ollut sittenkään. Dude! I will help you! Come on! Marquez? Chris, old buddy. What the? You can die now, Chris. Fuck! Wow. Au, mitä tapahtui? Ai, joku lävisti. Ai, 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 ai. What? Okei, okay. Chatista tuli idea. Älä paina ruumista, oli täysin se mitä minulle sanottiin. Enkä olekaan minkäänlaisten perversi, jota jätetään se siihen. Ja katsotaan, mennään tänne. Onko tästä mitään hyötyä? On hyötyä! Ahaa! Siitä niin. Ja nyt ne sammu kaikki. Katsotaan mitä me täältä vielä saadaan. Hetkonen, mikä se oli? Saatiks me niitä hyviä panoksia nytte? Tarvittiin saada. Äkkiä ladataan ne. Noin. Mutta ei käytetä niitä vielä kuitenkaan. Oi! No voi helvetti, mä painoin vahingossa tollastakin. Katsotaas, mitä tää nyt sana. Hey. Hey, you still with us? Yeah, it's you. Thanks. I was beginning to think we'd been left behind. Ei tää on mikään The Last of Us -lisäri, Left Behind. I think we can get out this way. Oi oi, ihanaa. Niin hyvä musiikki ja kaikke. Luke is a fucking psycho. I'm sure what's worse, him or those things. Se oli sitten siinä. Hyvin lyhyt lisäri. Lähetään vaan pois täältä ja kaikki eli elämänsä onnellisesti loppuun asti. Over here. We can get out. Up through there. Oh fuck. You gotta be kidding me. Älä tuu lähelle. Hei, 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 hei. Älä tuu lähelle. Yeah. I don't know about you, Christopher, but I'm getting real tired of playing games. Three men, Lucas. Three of my men dead because of you. This ends, and it ends now. Well, I don't think so. It's about to be four dead soldiers in a minute. You're going to fail, then you are going to die.
Oh, shit. Okay. We got a situation here. We're on it, Chris. Head back to the central cavern and wait for further instructions. Don't let me down. Vai mihin piti mennä? Nyt ei oo ihan varma. Varma. En mä nyt tonne halun mennä. Mennään tän. Nyt ei oo aikaa. Oo hirveesti miettii. On ovaten juosta lankoon päin kuitenkaan. Mä lataan nyt se herra jumala. Mulla ei ollu ladattuna tää. Ai joo, tää voi lyödäkin näitä. Nice. Mä enpä en tota tiennykkä. Tota tiennykkä. Noni. Ai, moi. Mä en tiedä. Pitiks mun mennä tänne? Tänäkö se meinas? Chris, good news. Our video logs from the first unit show canisters of liquid nitrogen nearby. You might be able to deactivate the bomb by freezing it. Where are the canisters? The storage space in the mining work area. Go through the red shutter door. Okei, se on tänne näin. Nyt meidän pitää ampua se. Yksi iso örkkimörkki sieltä ylhäältä varmaan. Älä nyt sinä tuu siihen. Tuss. Noni. Tai niin mä kuvittelisin, että... Noi, vitset onkin kiva, kun pääsee hakkaan noit. Olisiko se nyt tänne? Nyt otetaan tää pyssy. Päästään ampuu se lihava saakeli örkkimörkki. Sinä. Noin, tipahda vaan. Niin? Mitä nyt? Aiteet on lisää. Hetkonen, että... Hei. Ottakaa sit niin. Okei, siitä ei ollut hirveesti iloa. Noni. Joo. Noin nyt tippuu kuitenkin sillä. Sua piti ampua tällaisen. Mulla on vielä jonkin verran aikaa. En tiedä mitä otin siitä, mutta on jotain kivaa. Tässä ei ollut nyt mitään. Hetkonen, pääsen tänne nytte. Onks mulla joku avain? Tossa on joku. Noni. Täällä ei olla sitten ennen oltukaan. Let's go. Mihin nyt? Tää nyt näyttää vähän semmoselta, että tää tulee varmaan kohta ihan pirusti. Mikä room? Oota mä vähän... Vähän voi luutata ensin. Eiks niin? Oi saakeli! Eat shit and die. Niinpä niin. Kaikki kuolit. Mä tuun lyömään sua! Jukolauta, Chrisillä on edelleen voimaa. Lataa sitä asetta. Lyödään uudestaan. Oho, et voitu lyödä. Mitä hittoa? Et nyt rupee sylkeen mitään siihen. Häh? Kaveri ei tipu. Hei! Mikä sä oot? Ei! Ai! Mihin se meni? Saakelin pikku itikin. Ai. Ha? Ei! Ootko nyt... Ei, jos se dotkes! Sehän dotkes. Tää ei oo nyt kyllä yhtään hyvä juttu. Ai! Ja! Hei, sulla... Nyt mä muuten vasta tajusin. Sulla välillä tulee tommosia... Ihme... Juttui näkyviin, siitä mun pitää niitä ampua. No, sakeli sammakot.
Näytä ne jutut. Hei! Vähän räjähdään varmaan kohta. Voinko heittää sua tällaisella? Auttaako se mitään? Hei! Ai! Mihin sä oikein osuit sillä? Ei ollut tarkoitus itteensä heittää, hei. Onko sun nyt näkyvissä jotain sellaista? Siinä! Mä sain ammuttua jonkun ainakin. Näytä lisää. Koska sä näytät niitä? Hei, älä tuu tänne. Mitä tossa oli? Onko se käsikranaatte? Saakeli. Okei. Oota. Mun on pakko ekuippaa ensin tää. Hui. Noni. Räjähdä. Nyt lyömään sitä. Just noin, saakeli. Näytä kaikki jutut, mihin mä voin ampua sua. Joka. Näytä nyt. No mitä hittoa? Varmaan. Siin. Äkkiä lyömään sitä. Voinko lyödä sua? Kyllä voin. Aika loppuu varmaan kohta kyllä kesken. Äkkiä lyömään uudestaan. Rissi on kova poika lyömään juttuun hajalle. Mä en tiedä, olisinko mä voinut lyödä sitä tossakin vielä. No ei nyt tarvit tulla syliin sieltä, hei. Näytä niitä juttuis. Missä oli lisää? En nähnyt. Mulla olisi aikaa hei tähän. Ymmärrätkö? Mulla on hyvin rajallisesti tätä aikaa. Nyt mä mätän sua sitten turpaan niin maan perkele. Voisi mä ampua sua siihen päälake. Mulla loppu panoksetkin kohta. Oi. Näytän lisää niitä juttuja. Ohi meni. No, perskeles. No niin, kuolitko? Ai saakeli, kyllä kuoli ja räjähti naamalla. Pistä elämää itselles. Oliks tää... No niin, olihan täällä vielä näitäkin. Niin mitä? Mitä nyt? Hakkas rikki. Sä oot Chris ennenkin, sä oot semmoista 2 000 kiveä hakannu joskus nyrkillä pois sun tieltäs, niin... Tääkö? Miltähän toi tuntuu kädessä? Heitä sinne tynnyriin. Tynnyriin se! Okei. Yeah, I'm fine. Okay, Lucas. It's just you and me. You and me, Lucas. Chris, we're showing a room located behind the shield machine. Lucas? It's possible. See if you can get in there to check it out. Got it. Toi on siellä jo. Päästään nyt takaisin. Halusin vaan katsoa vähän ympärille, niin olisiko täällä ollut mitään luuttia lisää. Päästäänkö me täältä mihinkään? Ehkä takaisinpäin, kun olisi mennyt, niin olisi päässyt kans sinne, mutta en ole nyt varma. Mitäs tässä? Nyt mä tänään, joo. Päästikin paljon nopeammin. Hyvä. Kuvittelisin ainakin, oltiin me tossa aikaisemmin.
Mitäs kaikkea mulla nyt on? Ei ole kyllä yksi panos vaan pistoolissakin. Ei kovin hyvin meen noin niinku panosten puolesta. Sieltä tuli nesteytys. Mutta taas pieni hörppy. Dextan pepsiä. Noin. Saakeli katso, että mikä siinä on. No toi on tuolla kärsimässä, tai ei se enää kyllä kärsi. Se pääsi heti ekassa jaksossa kärsimyksistään. Paljon meillä nyt oli kolikoita. Mä se heti ottaa tosta. Jos me saadaan... Ei, meillä on yksi. What the fuck, man? Mä luulin, että meillä olisi jo kaksi. No sit yksi puuttuu. Sitten, otetaan tallennus nyt piruuttaan tähän. Sitten, tosta noin ja tossa on toi avain. Kyllä tää jotenkin, tää kuulostaa kauhean pahaenteiseltä. Miten silloin edes... Miten sun pystyn rakentamaan jotain tällaisia tänne mukaan? Yksi lukas. Onks mä... Tuleeko toi vaan lähemmäs koko ajan? Vai sä nyt pysähdyt siihen? Mä ajattelin, että liiskaannuks mä tänne. What the hell is this? I'm coming for you, Lucas. Hyvä, saatiin taas noita hyviä panoksia. Mitä kaikkea? Granaatti. Elämää. Hyvä, hyvä. Asennon korjaus. Sitten vähän Night Visionia, kiitos. Night Visionia, kiitos. Christopher, stay with us, I see. Very impressive, my friend. Very impressive. Let's just see how impressive you really are. The fuck? Ei mulla olisi mitään todistettavaa sulle kyllä, Lukas. Musta tuntuu, että mä olisin ihan fine. Ilman mitään todisteluita. Kattoi yksi, vetäis kuperkää ja nousi pysty. Fuck. Fuck. Ai. Jäädy. Ottakaa siitä. Hui, miltä se tuntuu? Miltä se tuntuu? Ai saatana. Pois siitä mun läheltäni. Pois. Tulla siitä. Minä pysyn nyt täällä. Hei. Jos ollaan kuolleita, niin ollaan kuolleita, okei? Okay. Sä jäät omituisesti siihen. Mistä kuuluu? Mistä? What the... Hei, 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 hei! Ai saakeli, kun... Oot sä semmonen... tämmönen? Vissii olit. Älkää nyt... Hei! Ymmärrättekö tätä... Ymmärrättekö, että mulla on vataukset ja kaikki kesken? No... Stay dead! Okei. Okay. No mitä? Miten toi yksi ei nyt tipu? Saakeli. Oi. No mitä? En mä kerke tekee mitä. Hei, piiloittes. Piiloittes. En mä kerke sampuu näitä. Lisää vaan tulee. Oi, loppupanokset. Hai. This is not good. Okei, ammuta suosta tämmösellä. Se ei ollut hyvä idea. Mä haluan tuhlata noita ammuksia. En tiedä.
Mä haluan ottaa selvä. Ymmärrätkö? Mä haluan ottaa selvä. Vaihdan panokseen! Vaihdan panokseen! Noni, come on! Ai! Joo, hyvä! Mulla on jumissa täällä. Ei, ai, tunnu missä. Mulla on loppu panokset. Kaikesta. Okei. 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 No more, alright? I don't have anything left. You won't get any sympathy from me, asshole. I know. I've done terrible things. Horrible things. I killed your man. I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn. Mitä? Sounds like time. Mene pois sieltä mun ruudulta. Bye. Good riddance. Se taida ottaa. Mihin hittoon mun pitää muka mennä? Tossa ei nyt ollu oikein mitään. Muuta kuin luuttii. Tää paikka niinku räjähtää. Hei, tosta. Käytä nyt niitä lihaksia. Ei tietenkään voi käyttää niitä lihaksia. Niin, en mäkään. Musta tuntuu, että me kuollaan nyt tänne. Haluttiin tai ei. Hetkone. Missä? Tossa on jotain. Siitä ei pääse. Mutta kun ei näe koko aika. Oliko täällä aikaisemmin jotain? Tossa on lattian luku. Ai! Okei, näistä ei... Mikään muka auke. Come on nyt! No niin, se aukes. Hyvä. Go. Eikö sä nyt hypänny? Kuoliks mä nyt tähän? What? No vähän nyt siltä näyttää, että meikä delaa tänne. Aha. Okei. Kokeillaan nytte. Pitäis olla enemmän aikaa, kun mä en kokeillu niitä kaikkia muita. Vitosessa on nytte jo. No niin, sit menet sinne. Okei. Nyt ei voi pysähtyä. Älä nyt pysähdy, perkele. Mikä toi on? Ei mitään tärkeät. No niin, let's go. Et oo tosissas. Minä kerkesin pois. No niin, näköjään kerkesi. Huhhuh. Mennään pois sen alta, jos se romahtaa sieltä. Chris, are you okay? Oho. Yeah, I'm fine. We managed to intercept an email Lucas just sent out. Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time. Cost them a lot more. But I can still get that data to you, but we're quits after that. He thinks I'm dead. This might be our chance. Who'd he send it to? We're still decrypting that. Just get Lucas. Keep me posted. Taas lataus nyt tähän kohtaan. Saatiin onneksi vähän panoksia. On ikävä jatkaa tätä, jos ei olisi yhtään suojaa. Vaan... Hetkun, onko toisella semmonen tykki? Vai mikä tää? No tää semmoiselta tykiltä jo näyttää, mutta... Ei näköjään nyt aktivoidu. Paitsi kun me enää tästä, niin se tietysti rupeaa tykittää selkä. Ei, hyvä. Morjesta Arnolle se chatti. Meillä on täällä tiukka Lukaksen jahtailu menossa. Mikä tää? Häh? Kalkifikaation. 12 minuuttia. Annoksen jälkeen.
Mä mekkän vielä tonne. Onko jaha. Se on nyt näköjään ihan sama. Tai en mä tiedä, onko se ihan sama mihinkä menee, mutta ylöspäin tiet vie kuitenkin. Aha, se on lukossa. Oli pakko käydä silti katsomassa. Mä pidän nyt tän haulikon. Haulikon nyt taas siltä varalta, kun ei voi tietää, mitä sieltä on tulossa. Ja mulla on kyllä paljon panoksia tuossa pistoolissa. Jotain täällä kuuluu. Tuokin varmaan herää henki. No niin, mä tiesin, että se herää henki ja silti mä pelästyin sitä. Miten on mahdollista? Se oli niin rauhassa siinä ensin. Kuolit sä? Papereita. Hullu määrä teksti. Hetkinen, onks tässä vaan yksi? On siinä vaan yksi. Mut siinä on kyllä just sen verran, että ehkä me otetaan tohon sihteerin yhteys tässä kohtaa. Olen kyllästynyt tähän Lukas-kaveriin. He juuri antoivat hänelle työni johtavana tutkijana. Kuka he luulevat minä olevani? Miksi minun, Stanfordin valmistuneen, jolla on mikrobiologian maisterin tutkinto, on työskenneltävä tämän hullun alaisuudessa? Hän tekee vain sitä, että sekoilee koehenkilöiden kanssa, pakottaa heidät kaikki taistelemaan toisiaan vastaan ja tekee tarpeettomia ruumiinavauksia. Hän on sairas. Hän ei tiedä mitään E-sarjan mutamykeetin potentiaalista. Aion raportoida hänen käytöksestään seuraavassa kokouksessa pääkonttorin kanssa. Okei. Eli Lukas on tehnyt yhteistyötä tosiaan. Ilmeisesti siis Umbrella, entisen Umbrellan kanssa. Ilman kos, silloin täällä aikamoiset resurssit. Odotas. No nää on nyt nuoremmin panoksia. Joo, kun mä ihmettelin sitä, että miten yhdellä Lukaksella on noin paljon tuota resursseja tehdä jotain tällaista, mutta ne on sen jotenkin spotannut ja pistänyt työskentelee. Se on siis jonkinasteinen nero kuitenkin. Aika vähän kahjo. Joo, nyt liikkuu joku. Joku on siellä. Mulla on haulikko. Ei pelot. Ha? Lukas. Hey you asshole! Jos mä voin ajoittaa tuota ikkunaa tosta. Mä tosta haluun mennä. Eikö tässä ollut ovi? Siitähän me ei päästä. There's no power. Kaveri ei näe muka mua. Tässä jotenkin tietää, että mä täällä on. Ei oo mitään luuttia. Uskallanko vetää tosta tai räjähtää käsi? Oh, Jesus, what the hell? I'm coming for you! Lukas! Mikä toi on? Miksi tää nyt toimi? Ai toimi se. Huh! Se oli automaattipyssy. Thursday, July, joo, bla bla. Asiat vähän karkasi käsistä, mutta hoidin sen. Lähetän E-dataa nyt. Sen ei pitäisi kestää kauaa. Kun se menee läpi, niin minä lähden meneen täältä. Onko tässä mitään aikaa nyt? Ei näyttäisi olevan. Mikä tää? Herranjestas, paljon tekstiä. Sihteeri! Tapoin kaikki Connectionsin tutkijat. He puuhailivat siellä, missä heidän ei pitänyt, kun en katsonut, mutta tiesin tarkalleen, mitä heillä oli. Eivät ehkä pitänyt siitä, että heidän piti raportoida minulle. Joten heitin ne häkkiin Moldedin kanssa. He paskoivat housuihinsa ja anoivat henkensä. Edestä olen vain huolissani siitä, etten pysty pidättämään nauruani, kun ilmoitan, että he kohtasivat valitettavan onnettomuuden. Nyt on luultavasti hyvä aika katkaista siteet The Connectionsiin. Olen ainoa, joka osaa todella hyödyntää Evelainin muottia. Jaha. En halunnut myöskään Lukas toimia noitten kanssa. Hei, katos. Item defense coin. Attack coin. Mä saan nää kaikki. What the fuck? Nyt mun pitäis vielä miettiä, että minkä tämmösen mä haluun käyttää.
Ottakaa se hetki, mä mietin hetken streamin kanssa. Okei. Okay. No, mä en tiedä ollenkaan, onko tää hyvä idea, mutta mä pistin ne kaikki nyt käyttöön meille. Ja nyt meillä ei ole sitten tilaa lähes millekään. lockpikki. Miten se mahtui meille? Hetkonen, mihin se meni edes? Meillä on vieläkin tää clown key. Niin se meni tonne nyt se lockpikki. Miten muuten, mä olin aikaisemminkin mielestäni, oli mahku löytää lockpikki, mutta sitä mä en sit saanut vissiin poimittua tai jotain. Handgun ammo. Mikäs tää? Fire for E-data. That one. Get set up for transmission. Siis joku on ostanut nyt tän datan, mitä nää on täällä touhuillu. Onks täällä mitään, mitä mä pystyn hajottaa tyyli? Homma jo katoi. Mihin se me lähti sen Lukas? Ah. Ei se tonne kyllä lähtenyt. Taas toi asa. You unlocked. Noni. Se tänne meni. Mä en sieltä toisen käytävälle halu, kun siellä on se saakeli turretti ampumas meitä. Mä täälläkin kohta tulee. Meillä on nyt special ability kuule sen verran paljon, että ei pelota. On defensea ja attackia ja vaikka mitä. Tuo ei vieläkään toimi. Ai ei toimi vai? Etkö se asu sen panoksiin vai okei? Okay. Se oli hyvä. Oli hyvä mulle. Mitä mä täällä nyt teen? Ei se nyt tänne tullut. Eli mun on pakko mennä sinne. Voi perse. Nyt siinä on tietysti tullut panoksi. Naks. En mä tunnistan ollenkaan, että me tultiin täältä aiemmin. Joku hetkonen. Missä me ollaan? Onks mä ollut jo tässä tilassa? Noni. Nyt tää on justiinsa tää. Me kyllä tarvitaan noita panoksia. Mikä tää? VM002. Ois kyllä pakko joo hei noi panokset saada. Jos mä... Tää ei nyt varmaan ottanut asiaa yhtä. Laitetaas nää nyt tuohon. Mä oon pakko mennä sinne arkulle vielä heittää joku kolikko niistä pois. Koitetaanko vaan pärjätä näille. Mitä meillä jo on. No niin, mikäs juttu täällä? Äkkiä pois. No niin, kunnon pehmustettu huone. Menen pois. Mä menen pois. Tähän väliin. Nyt nesteytys. Siellä oikein odoteltiin. Kyllä mä turvaan meen ennen kuin mä otan hörppyä teidän nesteytyskumennolta. Nyt mulla on asennoita vasta. Noniin. Hei! Mitä mun pitää painaa? Saakeli. Nukkeja. Mitä? Tämmönen nukke oli tyyliin siinä päätarinassakin. Ehkä ihan tällainen, en oo varma. Slikkiks toi Lukas jollain nukeilla vai? Ei kun nää on Evelinen nukke. Mia ja Evelinen. Nääkö on nyt Mia ja Evelinen? Olevina. Eli Evelinen on ollut täällä vissi. Otan tosta vähän elämää itsellemme. Kunnes se on repinyt palasiksi kaikki täällä. Miksi meidän piti nähdä tämä? Tää syventää vaan vähän tarinaa. Sitten se on varmaan vaan lähtenyt haneen täältä, mutta miten? Mistä?
Ihan kun mä missaisin jotain tärkeet. Tuolla se on hakannut noita ikkunoita, mutta ei sieltä ole päässyt mihinkään. Kanssa sitä jotenkin täältä on vaan päässyt sit karkuun. Täällä meidän ei nyt pidä olla. Saattis kysytä, että onks tää se tarina, mikä kertoo koronasta. Joo, täältä se kaikki lähti. Täällä me oltiin jo. Tuolla on varmaan se tykki. Missä se oli? Hetkone. Joku muu nyt mentävä tästä nyt. Niin siinä sä oot. Noin. Aiku, tollasii jäänyt tähän. Hei, tässä on tallennuskin. Otetaan siihen piruuttaa. Piruuttaankin. Mä en vieläkään suostu heittää kolikoita pois. Ei saakeli. Nyt sattuu, nyt sattuu. Ai ei satukaan, okei, siinä ei ollut panoksi. Siinä on shotgun siellä se. Naks, ja sitten olisi yksi panos suoraan kasseille. We know you're funneling info to someone. That's none of your goddamn business, Chris. A lot of people out there want to know about our little AV. A lot of people. Your friends, the connections, know about this? They don't strike me as the forgiving type. That's my business. You let me worry about that. You're about to have your hands full. Älä nyt taas uhkaile mua jollain ihmeellisyyksillä. Eh? What the... Mistä tulit? Oh. Nää on aika sitkeät väkeä, nää kyllä tipu. I don't believe it. Believe it. It's over. No way. Just shut up and accept it, Lucas. Love that, wouldn't you? Oh boy. So this is what it feels like. Got a situation down here. Infection is at critical mass. Tell me something I don't know. Oh, I've got something for you. You're fucking scrawled. You're going to need to proceed with caution. Extreme caution. Oh, really? Different. Like I haven't been since we got here. Mitä tapahtuu? Miksi mä näen mitä? Hei. Mä oon pelkkää mustaa. Jos tuleeko tostakin nyt joku ultimaattinen monsteri vielä? Au! Hello! There you are. The fuck I'm supposed to do with you? Au! Oh. Hello! Huh! Ei tarvitse suuttua. Hei! Tosi lapsellista suuttua tämmöisestä asioista. No niin, vaihdetaan ne kudit. Onko täällä mitään, mikä voisi auttaa mua? No niin, katos kun mä ammun sua tällaisella panoksella. Hai! Väärät panokset! Ai! Väärät panokset! Mä vaihdun just ne hyvät panokset pois. Hei hei! No niin. Sitten Luka. Lukas! Calm the fuck down! Aikana... Punch you! Okei, toi oli varmaan tuhlausta. Vai, no, kiitti vaan sullekin. Noniin, moi moi. Mä menen tänne piiloon. Koska mä voin. Mun loppu ne panokset siitä. Hyviä idioita. Otetaan vastaan. Siihen sulle, haha! Mitä siihen sanot? Niin. Sattuko? Nössö. Hei! Et on nössö. Oot miesten mies. Hei. Mihin sä menit? Hei. Älä. Ai saakeli, kun tuntuu, että mä en päässyt sun karkuun.
Vitsi mikä bossitappelu. Tää on epäreilu, Lukas. Se ehkä tehos sun. Ammu, noin, kato, tää tulee. Hei hei hei. Mä mietin, että onko täällä niinku mitään. Räjähtääks noin? Oli hyödyllistä kokeilla sen vieressä tyyli. Mitäs toi? Jaha, se siitä sitten. Äkkiä pois tieltä. Missä täällä nyt oli sitä luutti? Täällä on jotain. Mä kävin yhden koliko pistämässä pois. Koin, että jotain dexterity-kolikkoa ei ehkä tässä tarvita. Aha, niitä ei saatu. Kuitenkin on liian vähän tilaa. No, lakkaa huitumasta. Voinko lyödä sua? Ei. Ammusta tällä. Mä en tiedä, oliks tossa mitään hyötyä. Mä ammusta tällä. Olisiko mun pitänyt lyödä sit? Ai. Mikä toi? Hei, hei! Siinä on jotain luuttia, mutta mä en saanut sitä. Päähän vaan! Päähän päähän! Ui! Ai! Miks oot niin vihanen? Ei. Pitääkö mulla ottaa se? Tää näin. Voinko mä nyt lyödä sua vai? Mikä on niinku homman nimi? Älä nyt käytä niitä. No, kyllä siihen rintaan pitää sitä ampua, kun siihen on mahku. Kun siihen mahku aukeaa. Aukassa se rintas. Rinta auki. Menikö se biisi sillä? Hei! Mitä? Päähän sattuu. Ei tää haittaa mua ollenkaan. Mulla... Aani. Vai niin? Mä oon ammu siihen sen rintaan nyt. Ato. Älä nyt saatana, mitä ihme kierreiskua rupee sinä. Tämä on ei latausta tähän kohtaan! Mulla loppuu... Ei! Luka! Näytä se saakeli! Ruma setti sieltä! Ai! Ylös! Ei tästä nyt tuu mitään ylös! Viimeiset aukasut! Kuoliks sä? Millä säkällä? Millä säkällä? Siinä jäi yks! Yks elämää. Olis toi niinku tarkoitettu tolla? Game over. Ammussa! Wow! Sinne levis. Finally. Chris! The data transfer is almost complete. Esk. How do I stop it? Alt F4. You need to find a way to shut down the server. There may be some...
No. Okay, that worked. Gonna be some pissed computer techs up here, but... Crimea River. What's the sit rep? The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized. Then I'm out of here. And that's that. Really? Baker family. Perimeter wall is up and operational. Good. Think we did any good here? Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims. Hopefully. Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp. All right. I'm on my way. Okei. Kaikkien muiden kohtalohan tuossa taas aika lailla selvitäkin. Tätä mitä niille kävi. Ehkä. Jos mä muistan oikein. Tai me tapettiin ne kaikki muut tyyli. Paitsi... Niin. Sen likan. Mikäs sen nimi olikaan? Oh, saatiin saavutus, kun mentiin tää läpi. Restarts 10, antiikkikulikoita vaan 7. Yksi file johonkin jäi, aika hyvin löysin kuitenkin. Selvä, ok. Sieltä saatiin professional difficulty, mutta mua ei nyt ehkä semmoista niin kiinnosta. Added to the item box in Not a Hero. Thor's Hammer Sight B. No, se helpottaisi varmasti, jos vedettäisiin professionaalilla toi läpi, mutta se ei mua kiinnosta. Mua kiinnosti vaan nähdä, että mitä tää tarjos. Ja tää tarjosi hyvin, hyvin lyhkäsen lisärin. Mä olin varustautunut, että tästä tulee ainakin joku 4 jakson setti. Mutta tästä tuli aika lailla just hyvät 2 jaksoa. Ja pistäkää kommentteihin, kiinnostaisiko teitä nähdä noita muita lisäreitä, mitä tässä pelissä on. Me todennäköisesti katsotaan, se oli... Oliko se nyt Zoe sen, no ton perheen likka, niin sillä oli kans joku oma lisärinsä. Niin mä luulen, että me katsotaan sekin läpi. Mutta tältä erää Not a Hero läpästy. Joten ei muuta kuin kiitoksia seurasta ja... Nähdäänhän sitten tulevien pelailujen parissa taas. Se on moro.